Mutta valitettavasti näitä satumaan kriteereitä ei oikein nykyaika täytä. Ennen asiat olivat paljon paremmin. Minusta se menneisyys, se on se oikea satumaa. Sillä sen on pilannut tämmönen kuin uusi aika. Nyt koittaa uusi aika! Ei mitään kuraa tiellemme! Ei mitään kuraa tiellemme! Mulle tultiin sanomaan, että ammu hummasi, sillä nytten koittaa uusi aika. Turhaan kynnät sahrallas, turhaan tappuroit, sillä nytten koittaa uusi aika. Meidän nuoruudessa oli taikaa, silloin kilpasilla heinää niitettiin. Ei ymmärtää voi tätä nykyaikaa, häpäisty on Kekkonen. Ei mitään kuraa tiellemme. Mulle tultiin sanomaan, että älyfounis hajoaa 2 vuoden päästä. Kirjan korvasta tabletti jäi luokkaan pulpetti, sillä nytten koittaa uusi aika. Meidän nuoruudessa oli taikaa, silloin kännykätkin seinään viskottiin. Ei mitään kuraa tiellemme. Ei mitään kuraa tiellemme. Muiston penkiltä katsot maailmaa, kun robotit ulkoiluttaa koiriaan. Sitä moitit nuoruudessas oli kauniimpaa. Sitä moitit.